Jätä sä et tiennyt Minecraftista. Tehdään ihan alkuun sopimus. Jos sä et tiennyt tätä asiaa, sä joudut tilaa mun kanavan ja laittaa tykkäyksen videolle. Jos sä heität tällaista kalaa tridentilla ja tapat sä sillä, niin sä saat a throwaway joke achievementin. Mä tiedän, et sä et tiennyt tätä asiaa, joten tilaa mun kanava ja laita tykkäys videolle.